No niin, tervetuloa uuden videon pariin ja tästä päästään heti seuraamaan tätä miesten alkutohinaa ja Kumpi näistä eka puoli? Tuo. tutkitaan sinne karttoja vielä, että kaikki on ready, kaikki on kunnossa ja valmiita lähtöön. Tämä oli muistaakseni joskus, olikohan 7 aikaa illalla. Riittävän hämärää alkoi olemaan ja yösuunnistukseen. Ja tässä oli lyhyt siirtyminen tuonne K-pisteelle ja siitä lähti sitten se varsinainen suunnistus käyntiin. Ja näin saatiin lähtö suoritettua ja tässä oli käytännössä niinku aika montakin karttaa tästä samalta radalta, mutta siinä oli niinku hajonnat. Sillä tavalla hajonnat, että pystyttiin kaikki kiertämään lopputulemana niinku täysin sama reitti tuolla maastossa, mutta ihan eri järjestyksessä. Siitä oikeastaan niin meni nyt alkuun vähän tässä kompassin kanssa touhutessa tätä aikaa, mutta eipä siinä oikeastaan alkuun ollut isommin suunnitelmia muuta kuin, että otetaan kompassisuuntaa ja vähän päästään niinku, saadaan kalibroitua mies vähän niinku kartalle tässä ja saadaan muutamista ensimmäistä kohteista kiinni, niin tulee taas se tuntuma, että mitenkäs sitä suunnistettiin. Ja ihan hirveästi mulla ei ole näitä yösuunnistuksia tähän videoon mennessä tullut, mutta niin, nyt on sitten tänä syksynä saanut paikattua sitäkin puolta aika mukavasti, että on nyt saanut täällä Kuopiossa käytyä aika paljon, kun täälläkin oli nyt semmonen niin sanottu yökappi, joka ei sinällään sellainen tuloksellinen, vaan enemmänkin treenimielessä yösuunnistusta, mutta yökapin nimellä. Ja viimeiset suunnistukset oli tässä marraskuun puolenväliin paikkeilla. Tässä nyt, jos olisi halunnut riskillä vetää, olisi ottanut tuosta selkiä kiinni ja luottanut siihen, että ykkönen on kaikilla sama, mutta halusin pelata varman päälle ja tässä mä ehkä niinku pikkuhiljaa alan vasta niinku päästä jyvälle, että missä sitä niinku tarkalleen ottaen mennä, että tässä tuli tää kosteikkopaikka, niin nyt sain niinku kunnolla itteni niinku kartalle ja siinä halusin vielä varmistella, että eihän täällä muualla päin pitäisi tällaisia kosteikkoja liiemmin olla. Ja siitäpä sitten otin suuntaan rastia kohti. Vielähän tässä mukavasti saa taustatukea muilta suunnistajilta, että paljon näkyy valoja samaan suuntaan menevän. Tietoisesti pelasin tätä ykköstä vähän niin kuin varman päälle, että on liian monesti lähtenyt heti ykkösen kohdalla niin kuin suoritus mönkään, niin ajattelin, että otetaan tämä nyt puolelle. Siinä näkyy noita avokallioita, niistä sai hyvin paikannettua itseään ja nyt sitten pienesti tullaan tämmöiselle
rinteeseen ja sieltä saadaan ensimmäistä rastia haltuun. Rasteilla oli pieni heijastin ja mitään leimausjuttua ei ollut emittejä eikä muutakaan, että pelkkä rastilippu. Eikä tainnut olla noita rastinumeroitakaan. Että. Tässä sitten suuntaan katsomaan ja siinä selkeästi ehkä lähti vedättämään, tuonne lähti joidenkin hajonta tonne tohon suuntaan, mihin ehkä omakin lähtösuunta oli alakuun, mutta sitten kun katoin tarkemmin sen oman suunnan, niin sain korjattua sitä oikeaan päin. Nyt alkaa sen verran kauan olemaan jo tuosta suunnistuksesta yli pari kuukautta, niin tarkkaan en ihan kaikkia näitä yksityiskohtia muista, että esimerkiksi, että mikä mulla oli suunnitelma. Mutta kyllä mä tästä on todennäköisesti näitä väliltä aina muutamia kohteita pyrkinyt poimimaan. Ehkä tässä enimmäkseen varmaan tätä rinnettä mukaillen pyrkinyt etenemään ja kompassia käyttäen. Tässäkin vielä sai tosi hyvin peilattua sitä, että meneekö muita samaan suuntaan. Siinä taitaa Japeekohan siinä viiletti etupuolella vai Velimotti. Nyt ei ihan saanut selvää. Nyt sen verran tuosta ehkä näkee, että ollaan laskemassa loivasti viettävässä rinteessä nyt ja siitä sitten pitäisi tuollainen notkelma tuolta tulla sitten vastaan. Nyt on tässä syksyn mittaan pyrkinyt vähän opettelemaan kompassin käyttöä ilman, että tarvitsisi neularasiaa pyöritellä. Olen kyllä havainnut, että aika hyvin sitä kyllä pärjää ilman, että sitä pyöritteliskään. Että taitaapa olla seuraava kompassi itsellä sellainen, missä ei neularasiaa sitten voi edes pyöritellä. Tässä mä taisin ruveta katselemaan jo vähän, että olikohan sitten notkelma tässä kohtaa, mutta totesin sitten, että kyllä tänne niin moni menee tänne vielä eteenpäin, että täytyy se olla vähän edempänä se omakin rasti ja siinä vähän vielä sukkiakin ehtii korjailemaan välillä. Sieltä saadaan kiinni rastista. Sitten mä muistan tältä rastiväliltä, että oli tää vähän pidempi väli ja tuolla oikealla huomataan, että on niinku liian jyrkkä alamäki, että sinne ei kannata ajautua, että mahdollisimman hyvin tässä tasossa kannattaisi pysyä, mutta itse sitten katoin, että mä ehkä vähän niin kuin haluaisin tuonne vasemman puolelle ottaa, että jos se olisi vähän tasaisempaa juostavaa ja sitten sieltä jos löytäisi nuo muutamat avokalliot, mistä voisi ottaa kiinni ja saada niin kuin varmistus, että missä kohtaa sitä ollaan menossa.
Sillä mä lähdin tässä heti alkuun jo vähän niin kuin vasemmalle päin kaarrattamaan. Mä ehkä samalla niin kuin, jotenkin mä ajattelin, että se voisi olla jos tuossa rinteessä juoksee, niin se voi olla vähän semmoista haastavampaa kuin täällä pikkusen vasemmalla puolella, että täällä voisi olla niin kuin tasaisempaa juosta. Taaksepäin. Siinä taisi joku kysellä rastin perään ja piti sanoa, että takana päin oli. Tästä mä sainkin tämän ensimmäisen avokallion hyvin kiinni. Tiesin tarkalleen missä mennään ja siinä oli nämä pari jyrkännettäkin. Seuraava kohde mulla taisi olla tuo suo tuossa, niin otinkohan mä sen siitä sitten. Nappasin varmaan kyytiin myös. Selkeästi huomasi tuosta maasta tyypistä tuossa, että suota alkaa olla jalkojen alla, että se mulle riitti varmasti tuossa tiedoksi, että siinä se suo menee ja lähdin sitten siitä takaisin oikealle päin hivuttautumaan. Taisi olla täyskuu tuolla taivaalla möllöttelemässä. Olisi voinut jopa siitäkin vähän suuntaa ottaa. Välillä mä niinku jossakin päin kun oli menossa, niin luulin, että se on jonkun suunnistajan lamppu mikä sieltä hämötti. Sitten se paljastui aina, että kuuhan se siellä. Pilvetön taivas taisi olla aika lailla. Aika tämmöistä kivikkoista oli täällä paikoin nämä rinteet ja sitten sen mukaan vähän piti mikroreitin valintaa siinä tehdä. Täältä sitten lähestytään rastiympyrää ja siellä nähdäänkin lamppuja jo edessäpäin menossa ja en tiedä olisiko vähän vetänyt nuo valot puoleensa. Ajauduin vähän tänne vasemmalle päin. Mä katsoin vaan tuosta, että mun pitää lasketella aika lailla tätä rinnettä nyt alaspäin täältä ja sen rastipisteen pitäisi tulla sieltä vastaan. Nyt mä sitten aloin niinku tähyilemään, että nyt mun pitäisi olla aika lähellä ja taisi heijasti ehkä vilahtaa sieltä. Sain siitä kiinni sitten. No sitten oli tää lyhempi väli, johon todennäköisesti ne edelliset lamput oli suuntaamassa ja lähtösuunta mulla näyttää olleen vähän väärä, niin
nähdään tuossa lähempänä rastia sitten, miten mä joudun tekemään sellaisen korjausliikkeen. Tässä oikeastaan tuolla rastiympyrän takareunalla nähdään vihreätä poikkiviivaa, niin siitä sai hyvin sellaisen takaportin, että kun rupeaa kaatunutta puuta näkymään, niin on menty yli. Siellä edessä taas valot vilkkuu. Olivat varmasti jo nyt käynyt siinä rastilla ja ne on jo tuonne vasemmalle päin suuntaamassa. Mä niin kuin aavistelin, että näin se on, mutta en ihan silti uskaltanut vielä tehdä sitä niin kuin vastapalloon menemistä. Eli mä en tiennyt, että onko ne joutunut puolestaan korjaamaan niin kuin vasemmalle, jos ne olisi mennyt liikaa oikealle. Mutta kyllä se vaan täytyy todeta, että itse on tullut vasemmalle ja ne oli jo käynyt siellä rastilla. Ja tässä mä tajaan havaita, että tultiin sinne risukon puolelle reunamille, että nyt pitää kääntyä oikealle, että ei mennä enää enempää ohi. Sieltä löytyi Markuskin kuviin ja otin siitä kokeneemman kaverin peesiin lähi. Ja sitten mulla tuli vähän semmonen niinku, olisiko se tullut tietynlainen sellainen näytön paikka kautta iskun paikka, että nyt kun Markus jää tässä vähän aikaa karttaa ja se pysähtyy, niin mä sitten ajattelen, että no nyt minä pyyhkäseen ohi, mutta mulla kävi vähän huonosti sitten siinä hommassa. Mä jollain tavalla, mä muistan ihan selkeästi tämän rastin tässä, niin ja tossa taisi Markus pysähtyä. Ei se ehkä vielä ole. Niin se kohta se taisi Markus tossa lähteä ihan eri suuntaan. Se lähti kiertämään tuolta jotenkin vasemmalta päin ja minä ajattelin, että niinku, tästähän tää pitää ihan selvästi niinku lasketella ihan montun pohjalle. Mutta siinä oli se mun kartanlukuvirhe, että ei mun olisi tarvinnut ihan montun pohjalle lasketella, koska mä en hahmottanut, että se laskee tonne oikealle päin niinku suhteessa paljon enemmän. Kyllähän se näin, kun nyt katsoo noita käyriä, niin taitaa nekin nyt, että se on osittain tuossa vähän niin kuin rinteessä tai melkein siellä rinteen yläpuolella se rastipiste. Ja nyt mä ajaudun tätä niin kuin rinnettä tonne ihan liian alas. Jotenkin liian hätäisesti katoin karttaa, että se rastin alue olisi täysin tasaista jotenkin tuo koko ikään kuin pohja tuossa, mutta nyt ehkä niin kuin näillä main, niin mun olisi pitänyt vaan niin kuin kaaratella tätä tässä tasossa niin kuin eteenpäin, mutta sen sijaan mä niin kuin lähden
edelleen mä ootan sitä, että no milloin tää rinne ikään kuin loppuu, tulee se täysin tasainen paikka. Mutta se viekin minut tonne Montun pohjalle ja ehkä ois varmaan kompassikin tuossa sitten paljastanut tämän, mutta liiaksi varmaan yritin nyt pelkästään maaston muotoa tuossa lukea. Sitten kun tullaan tänne Montun pohjalle, niin mä oon kyllä hetken niinku ihan kujalla, että missä me ollaan. Ja siellä oli joku muukin oli täällä ojan varressa. Se yksi kaveri taisi saada sen niinku paljon nopeammin sitten kiinni, että mihin pitää lähteä, mutta mulla kävi vielä sellainen klassinen virhe, että mulla meni niinku kompassissa pohjoinen ja etelä niinku ristiin sekaisin. Eli mä lähdin ojaa niinku seuraamaan ja mä katoin, että oliko se nyt, että nyt mä menen niinku sitä pohjoiseen päin. Ja sitten mä kävelinkin etelään päin ja ei niinku tavallaan nuo risteykset sitten tuntunut mitenkään selviltä, että miten nämä nyt menee tässä. Et sen verran mä niinku olin hajulla, että tässä ojassa niinku ollaan, mutta mä halusin varmistaa vähän matkaa kulkea sitä ojaa myöten, etten mä on nyt jonkun muun ojaan, tai tuolla näkyy vähän kosteikkoa tai muuta tuolla, että etten mä nyt ole siellä päin sitten. Ehkä se olisi pitänyt, kun oli sen verran selvä oja, niin jotenkin siitä pystyä heti päättelemään, että eihän tässä niinku muita niin selkeitä näykään. Nyt siinä sitä ojaa seurataan ja jotenkin oudon hiljasta rupesi täällä metässäkin olemaan, että se on aina vähän sen merkki, että että ollaankohan sitä nyt ihan oikeassa paikassa. Toki nyt nämä hajonnat tekee muutenkin vähän sitä, että ei voi siihenkään aina niin satasella luottaa. Tähänpä sitä aikaa tuhraantui sitten. Karkas hyviä peesejäkin sitten varmasti tuossa toki olihan niitä sitten vielä saatavilla muitakin peesejä siinä. Tässä mä tuun tähän ojan risteykseen ja tossakin oli joka suuntaan nousi nuo rinteet, niin se oli jotenkin hankala hahmottaa, että miten päin tässä ollaan, tai ehkä se tietysti lisää sitä, että kun kompassia luki vielä väärinpäin siinä, mutta nyt sitten mä kaarratin siihen tuon risteyksestä tuonne ojanvartta pitkin ja sitten mä taisin saada vähän itteni kartalle, että missä mä olen, että oja näytti siihen loppuun. Ja kyllä se on tässä syksyn mittaan niin kirkastunut itselle tuo kompassin käyttö siinä mielessä, että jotenkin se yösuunnistaessa niin
niin, sen merkitys niin kuin korostuu ja sen seuraaminen, että tuota, niitä kun on Harlan Tapio suunnistusvideota katsonut, niin on saanut niin kuin hirveän paljon oppia siihen maaston lukemiseen, mutta sitten taas niin kun tullaan tänne yösuunnistushommiin, niin omasta mielestä se on niin kuin ollut sellainen niin kuin, periaate hyvä, että niin kuin kompassi vähän menee niin kuin siinä painottuu edelle ja maastonluku tulee sitten sen jälkeen, että sitä ei niin hyvin hahmota niitä maastomuotoja tuolla pimeässä hämärässä, että siitä saisi niin varmasti aina sitten kiinni. Tässä kun on hetken pummannut, niin sitten sitä lähestyy rastia aika varovasti, ja no siitä se löytyikin. Mutta sitä on tietynlainen sellainen, että entä jos ei se nytkään vielä löydy, niin entäs sitten, mutta kyllä se sieltä aina sitten löytyy ajallaan. Yleensä ainakin näin. Ja. Te tulitte varmaan 3-4. Mä tein ison virheen kanssa. Olikohan tuossa se kaveri, nyt nimiä en muista, kun on niin huono nimimuisti, mutta taisi ehkä olla se sama kaveri, jonka kanssa sitten tälläkin rastivälillä ja vähän myöhemminkin sitten niin mennään pitkästi samaa yhtä matkaa ja saatiin toisiltamme taustatukea tekemiseen. Pikkusen oli tää alkupätkä niinku osittain niinku eri reitinvalinta. Niin se on. Itse lähdin tuolta ehkä vähän vasemmalta enemmän ja tää toinen taisi mennä oikeamman kautta. Puolivälin tienoilla ehkä sitten törmättiin. No, kohtahan se nähdään tuossa. Tässä oli pikkusen haastavaa niin kuin keksiä, että mistä olisi niin kuin järkevä nousta tonne rinteeseen, että en jotenkin pitänyt mahdollisena, että tuolta vasemmalta täysin lähtisi tuolta jyrkänteiden vasemmalta puolen kiertää. Ja sitten jotenkin tuntui, että joka tapauksessa tonne niinku rinteeseen sinne on pakko kiivetä jossain kohtaa. Että mä sitten vaan tein sen päätöksen, että no mennään tästä sitten suoraan vaikka jyrkännettäkin ylöspäin. Aika jyrkkää sai nousta kyllä ja puistakin välillä piti kiinni pitää, että sai itse kammettua tonne rinteen päälle. Kiivettävää riitti, että siinä mielessä niin kuin fyysinen oli tämä maasto kyllä. Tässä mä sitten vähän ehkä kyllästyin tähän kiipeämiseen ja totesin, että vähän matkaa kun nousen, niin sitten mä lähden niinku rinteen tasossa kiertään kumminkin tuolta oikean puolelta. Ei tarvi kiivetä niinku tonne ihan laelle sitten kuitenkaan.
Tässä sitten taisi tulla noita vihreitä, vaaleanvihreitä vastaan ja siitä sai niinku kiinni, että missä mennään tässä rinteessä. Ja hidaskulkustahan tää oli osittain, että olisi ollut parempi kiertää ehkä jostain tämä. Siellä se häämöttää koko ajan tämä toisen kaveri lamppu, kenestä puhui. Kohta se alkoi valjastua sitten, että samalle rastille ollaan menossa, niin ruvettiin sitten yhteistuumin tekemään töitä. En tiedä, jostain syystä tämä rastiväli osoittautui itselle niinku paljon haastavammaksi kuin mitä se ehkä niinku ensin näytti. Et en ihan kunnolla niinku päässyt niinku kartasta ainakaan tässä puolivälin jälkeen enää kiinni, että missä niinku mennään. Jotenkin tuntui, että en tiedä, oliko se, että ei luottanut enää siihen kompassiin ja maaston lukemisen niinku yhteispeliin, että ei oikein tiennyt, että mihin sitä luottaa. Ja sitten nämä avokalliot on jotenkin ollut aina itselle haasteellisia, että niitäkin on tällä alueella niinku aika paljon, että niinku, mistä mä tunnistan sen oikean, että missä ollaan, mistä saisi kiinni. Tässä mä oon nyt tainnut enimmäkseen kompassin avulla suunnistella ja sitten todennut vaan, että no joku avokallio tässä oli. Ja nyt taidettiin tulla tähän suolle ja olikohan näin, että mä hämmästelen, että ollaanko me oikeasti täällä. Mikäs suo tässä tuli vasta? Joo. Mä olin niinku Ollaanko me oikeesti siinä? ihan äimänkäkänä, Vähän että vaikea uskoa. miten me ollaan sinne tullut. Mä en niinku kuvastaa jotenkin sitä, että mä en niinku Ai, ei me nyt, jotenkin. mä nyt siellä ajatellut. Sitten Riippuu tietysti mihin sä oot menossa. Mihin? Kutonen? Vitonen? Aha. No samaa mulle. Siitä onneksi saatiin niinku napattua Toistemme... toistemme tuolla liikaa niinku vasempaan. rastikoodiin. Käydään neuvotteluja suunnasta siinä. Onneksi päätin sitten luottaa tämän toisen kaverin kykyihin. Ja
pikkuhiljaa se ehkä alkoi tuntua niinku uskottavalta, että täällä sen täytyy olla, että alaspäin viettävää rinnettä pitkin pitää mennä. Joku sanoi, että äläkää vaan minuun luottako. Ja siinä sitä porukassa. Tässä ehkä vaan hirvitti se, ettei mennä liian pitkälle alarinteeseen, mutta sitä vaan täytyy uskaltaa luottaa. Sieltä se lopulta löytyy. Takaisin sinne, mikä... Nyt meillä olisi taas ollut sama rasti, mutta Oho. hämmästeltiin, että taas on näin pitkä. Mulla on 3-3. On pitkä rastiväli. Ja Tää oli taas niinku ihan selvä olisi ollut tämä, niinku, että mulla oli tavoitteena, että rastiväli viivan suuntaisesti suoraan ja vähän tuolta oikealta puolen kaarrattain, mutta taas kävi sellainen klassinen virhe, että alkuun mä ehkä menen tätä oikeaa rastiväliviivaa. Onko se sitten ensimmäisen kerran, kun mä tarkistan suuntaa, niin mä otankin vahingossa tuon vasemman puolen sen rastiväliviivan. Nyttekö mä korjaan sen suunnan? Ihan vikasuunta. Niin siinä taisi käydä. Eli alkupätkä vähän aikaa mentiin oikeaan suuntaan ja sitten lähdinkin seuraamaan väärää viivaa. Ja me tiedettiin, että meillä on sama rasti sen kaverin kanssa ja molemmat ihmeteltiin, miksi me erkaannuttiin tässä välillä, että vähän kummasteltiin toistemme reittivalintaa. Tässäkin mä vielä muistan, kun mä katsoin, että joo, tästähän tää menee rastiväli niinku tän suon läpi, että ihan hyvin ollaan rastiväliviivalla. Aletaan olla jo aika paljon tuolla vasemmalla. No se ihan tarkkaan en nyt muista, että mistä mä nyt sitten keksin sen sitten, että rupesinkohan mä oottelemaan, että pitäisi tulla noita avokallioita niin aika paljon. Ja vastassa oli vaan tämmöistä mehtää, että mitähän tässä on niinku käynyt. Ja suunnan mä taisin sitten tarkistaa niinku ihan kohta mä tajaan sen viimeistään niinku hoksata, että on lähtenyt vikaan suuntaan. En tiedä, olisiko mulla ollut jo tossa sitten tieto siitä vai
Vai missä kohti se, tuleeko se vasta nyt? Nyt mä taidan karttaa vähän avata ja nyt mä tajuan sen varmaan ihan viimeistä. Sitten mä rupesin räknäämään, että no mikä mun uusi suunnitelma olisi tonne rastille. Ja tuolla oikealla häämötti koko ajan yksi lamppu ja se oli sen saman kaverin lamppu. Ja meillä sattumoisin niinku reitit kohtaa sitten vielä tossa. Mä niinku tein uuden suunnitelman, että mä menen tosta noitten jyrkänteiden läpi tonne alas ja kierrän sitten tuon viimeisen nyppylän vasemmalta puolelta. Siinä mä en niinku ihan hirveästi sitten häviäisi. En tiedä, oliko se toisen kaverin suunnitelma alun perinkin sitten se, että se tulee sitä kautta vai hämääntyykö se minun valosta vai mistä, mutta noiden jyrkänteiden jälkeen me taidettiin sitten kohdata. Siinäkin oli vaan vähän aikaa sai räknätä mistä kohtaa mä pääsen niinku läpi. Ja ihan tarkkaan en tiennyt mihin kohtaan mä niissä niinku on tulossa ja vähän piti niinku käydä kokeilemaan, että mistä mä pääsen. Taisin sattua just tähän jyrkänteen loppupäähän kampajyrkänne ja siitä ei kyllä ollut niinku menemistä, että totesin, että vasemmalta puolen pääsee ja ei, kyllä mä lähden tästä sittenkin niin kiipeilemään, joo. Väärin muistin tossa. Sieltä tulee nyt se sama kaverin valo. Se on tullut notkoa pitkin alas. Ja iloinen jälleen näkeminen taas tässä sitten. Pekka. Oltiinko mä äsken yhdessä? Vitsi, mä rupesin menee niinku väärään suuntaan. Mä otin väärän viivan. Joo. Siis onneksi mä hoksasin, mutta joo, siis sen vasemmalla puolella. Eikö? Koska tossa oli suo. Vitsi, mitä virheitä. No ei vissi itellä vähän kanssa. Mä luulin, että mä vedän ihan ok, mutta ei mitään. Nyt tätä rinnettä pitkin vaan tänne. Turha nousta tonne. Mä lähdin sieltä Tusilan kautta. Joo. Tuli porukka takana ja mä nousin. Joo. Joo. Mä vähän mietinkin, että miten sä katosit johonkin, mutta
tarkoituksella, kun mä pakko itse suunnittaa. Jep. Ihan hyvä vaan. Joo, siinä en tiedä kuuluuko Juu. sinne Toisaalta ei kannata ehkä noustakaan. keskustelua, mutta Onko tuo niinku alamäkeä jopa koko tuo rinne? ymmärtääkseni tämä toinen kaveri oli ajatellut mennä tuolta yläkautta, Kyllä se mutta vähän nousee. oli päättänytkin toisin, kun siellä olisi joutunut kiipeämään sitten myös vähän ylöspäin. Mikäli mä niin oikein kuulin. Vaikka tuo kyllä näyttäisi, että tuolta ihan oikealta kiertämällä ei varmaan hirveästi tarvitsisi niin kiivetä. No, joka tapauksessa tässä Pitääkö nyt ruveta sitten tänne päin menemään? Tuonne nousee vähän tuo mäki tonne vasemmalle. oli suht helppo kuitenkin tässä nyt seurata tätä rinnettä sitten. Ja vähän tämmönen pusikkoinen alue oli tossa. Vähän oikealle päin. Ja varmaan täällä. Tuolla rasti. No sitten Sitten on lähtee tuo tämmönen 35. lyhyempi väli. Noniin. Tässä meillä oli eri rastit sitten tämän kaverin kanssa ja tiet erkani. Eipä tässä oikeastaan ollutko nyt niinku viimeistään niinku ajattelin, että tarkalla kompassisuunnalla pitää yrittää edetä ja aika tuommoista tasasta näyttäisi olevan tuossa rastin välillä ja tämäkin väli oli ilmeisesti ollut aika haastava monelle. Tässä jossain puolivälin tienoilla vasemmalta tulee kavereita ja kyselevät mihin on menossa ja oltiin samalle menossa, mutta niillä tuntui olevan vaikeuksia siinä kyllä. Siellä taitaa edessä näkyä noita lamppuja, ovat kartat levällään siellä. Mikä? Tänne päin. Nyt sitten vahvalla itseluottamuksella pystyy sanomaan, että tänne päin. Nyt en ihan tiedä, että ottivatko selkää kiinni, mutta senkin suhteen itsellä oli helppo sanoa, kun vasta oltiin rastilta lähetty ja kompassia kattoen, niin ei pitänyt minusta mitään epäselvää tässä olevan vielä. Tän välin mä olin niinku tietyllä tavalla jo
pummannut kerran, kun tuolta oikealta puolen aluksi tulin, niin halusin nyt niin kuin korjata sen virheen, ottaa tämän nyt paremmin. Tuossa mä taisin havaita tuota kosteita maastoa, että ollaan tuossa suon tietämillä ja aika tälleen niin kuin varmistellen tässä etenen. En ihan tarkalleen niin kuin analyysiä osaa tehdä, että mikä tästä rastipisteestä teki niin kuin vaikean monille. Mutta olisiko se ollut sitten nämä moneen eri suuntaan menevät rinteet tässä ja se varmaan yhtenä voisi selittää. Tässä mä nyt sitten tein, tuossa rasti vilahti, niin kiusallani käänsin valon pois rastista ja olisinko mä sammuttanut kysyin jopa, että ei saa liian helpolla takana tulevat sitä rastia. Tuohon väliin olin tyytyväinen, mutta sittenpä mulla kostautuukin, mä en tiedä oliko mä nyt liian tyytyväinen ja sitten mulla heti lähtösuunta on niinku virheellinen. Tavoitteena mulla oli hakeutua tuohon niinku rinteen juurelle ja nyt kun mä lähden tästä rastilta, niin siinä mä olevinaan kyllä aika hyvin katon kompassin, mutta miten se voikin olla, että mä jotenkin tulkitsen tämän rinteen niin kuin väärin tässä, että mä luulen laskevani tonne niin kuin eteenpäin, mihin pitää mennäkin. Mutta mä laskenkin tänne sivulle päin. Sitten kun mulla tulee vastaan tuo vastarinne, niin mä luulen, että se on tuolla niin kuin rastin välillä viivalla oleva rinne. Ja sitten mä vaan totean, että okei, nyt tätä rinnettä pitäisi lähteä niin kuin tonne oikealle, tavallaan oikean kautta kaarattelemaan. Että miten voi olla, että mun kompassi näyttää ihan mihin sattuu. Että jospa mä vähän matkaa menen tätä niin kuin rinteen juurta oikealle, että jos tästä löytyisi semmoinen parempi kulkunen väli. Että jos tää alkupätkä onkin vaan tämmöistä ryteikköstä ja että kohta mä niin kuin pääsen sinne helpompaan kohtaan sitä rinnettä, mutta ei, tuntuu, että aina vaan niin kuin mennään ihan väärään suuntaan. Että näin sitä vaikka niin kuin yrittää kompassin kanssa niin kuin huolella edetä, niin sitten tavallaan en tiedä, mikä se analyysi sitten on, että luottiko liikaa jotenkin siihen maastonmuotojen lukemiseen tuossa kohtaa ja olisikin pitänyt niinku tarkemmin vaan alusta lähtien mennä kompassilla, tuli eteen mitä tahansa, että niinku jotenkin se kompassin käyttö niinku se vaan on niinku korostuu aika paljon. No tässä sitä yritetään tavallaan niinku kavuta johonkin suuntaan sinne rinteeseen ja eihän mä niinku saa tässä siis mä en ymmärrä kartasta nyt niinku tällä hetkellä ihan yhtään mitään, että mä niinku ihan niinku tosi hankala tilanne tässä kohtaa oli kyllä.
Mä tulin aika sellaiselle avonaiselle alueelle. Mä en voinut kerta kaikkiaan ymmärtää, että miten täällä niinku oikealla puolella niinku on jotain aukkoa. Se ei nyt tuossa kartalla näy, mutta siellä oli semmoinen hakkuuaukko. Ja kun tavallaan peilas vähän niinku siihen, että mun pitäisi olla tuolla jossakin rastiväliviivan tuntumassa tai siellä päin, että ei tässä ole lähimainkaan aukkoja. Että sitten mä tein vaan kylmän viileästi sellaisen ratkaisun, että kyllä mä ehkä niin aloin vähän aavistella, että mä oon täällä jossain oikealla niin aika reippaasti, mutta niin mä ajattelin, että mä niin kylmän viileästi otan ikään kuin sen rastiväliviivan suunnan ja lähden etenemään niin siihen päin ja katon sitten, että mitä niin vastaan tulee ja poimin sitä kautta itteni niin sitten kartalle. No sitten mä rupesin niinku tähyilemään tonne niinku vasemmalle etuviistoon ja mä aloin miettiä, että voisiko olla, että se on se rinne niinku noinkin paljon tuolla vasemmalla etuviistossa, kun siellä näytti niinku joidenkin valot välkkyvän. Oli vaikea uskoa, että se on noin valtavasti tuolla vasemmalla, mutta onneksi mä niinku tavallaan niin luotin sellaiseen intuitioon tässä kohtaa. Ja mä lähdin niinku ensin muistaakseni vähän varovaisemmin niinku kaarrattelemaan sitä rinnettä kohti tai niitä valoja kohti. Ja vai otanko mä tässä niinku aika lailla semmoisen 90 käännöksen, että mä otan niinku saman tien ne valot tuosta. No, katsotaan miten tässä käy. Nyt oli sitten tietysti, niinku, kun en ollut tarkalleen itteeni saanut niinku kartalle tässä missään kohtaa, kun kerran putosin siitä kartalta. Se aukkokin oli niin epäuskottava teki itselle, että en sitä rekisteröinyt juurikaan. Että vaikka mä niinku nyt alan päästä niinku siihen tuntumaan, että kompassi ja tuo rinteen suunta niinku täsmää, niin mun oli tosi vaikea niin saada itteeni kartalle, että missä kohtaa mä oon sitä rinnettä. Tossakin on niin valtavasti noita jyrkänteitä, että oli tosi vaikea sanoa, että mikä jyrkänne on mikäkin. No, sitten mä taisin saada niitä valoja siinä kiinni, niin se oli sitten mun pelastus tällä rastavälillä. Sen verran aloin niinku luottaa tässä niinku taas karttaa ja kompassia, että ne on niinku synkronissa ja että uskalsin niinku valoja ruveta tuosta seuraamaan ja ottaa kiinni sitten. Tässä sitä yrittää epätoivoisesti jotenkin kartasta saada niin otetta, että mistä mä saisin niin paikannettua itteni kartalle. Ja siinä sitä tutkii, mutta ei
ei näe kunnolla, että mitä täällä on, niin ei jotenkin saa niinku itseään yhtään niinku kiinni kartalle. Että sitten tässäkin tämä rinne rikkoutuu tämmöiseksi aika moneen suuntaan kaartuvaksi, niin jotenkin se sekoitti ajatuksia tässä. Kolme seiska. Siinä sain Ootteko te kartalla? vihiä, että En minäkään. Tuossa oli jotain jyrkänteitä tossa, että... Eli eteenpäin vielä. Vähän sama fiilis ehkä. Ei kovin pitkästi kyllä enää. siellä taisi tumea olla tuolla eessä päin oranssissa paijassa. Oli näköjään muillekin. Tämä seutu tässä haastavaa seutua. Siinä sitä nyt sitten varovasti edetään ja sieltä se taisi Onko se? tumea napata rasti. No sitten rupeaa nämä rastit pikkuhiljaa loppumaan ja vielä muutama rasti ennen maalia pitäisi tuosta napata. Eipä tässä nyt sitten sen suurempia suunnitelmia ole, että rinteen suuntaisesti pitäisi edetä ja siinä pitäisi tulla matkan varrella noita avokallioita ja siitä sitten kohti rastia. Tässä ollaankin nyt aika tämmöisellä tyhjällä alueella, että ei hirveästi mitään luettavaa ole. Yritettävä vaan pysyä kompassisuunnassa ja sitten H-hetkellä niin oltava skarppina. Tässä mä tajan niinku sen verran olla kartalla, että mä niinku huomaan, että noustiin tähän niinku tällaisen rinteen
yläpuolelle vähän niin kuin ylöspäin siinä ja sitten taas tullaan alaspäin, että kaiken järjen mukaan niin kuin pitäisi rastille osua, mutta ei se aina niin helppoa ole, miltä se ehkä äkkiseltä tuntuisi. Tuossa varmaan aika läheltä vilahtanut rastista ohi. Ei kyllä niin kuin omaa silmään tuossa videolla sitä näkynyt, mutta niin se vaan ohi meni. Ja nyt sitten alkaa jo vähän tuntua siltä, että kyllä sen niin kuin olisi pitänyt jo olla. Tässä en vielä hoksaa, että seisoskellaan aika lailla tommosen niinku laen päällä. Vähän niinku onko tuo nyt sitten kumparetta. Onko tultu pitkäksi? Vähän mietin samaa, että oliko se tossa jos... Pitäisikö se Tuossa oli minusta jyrkänä. Mutta me ehkä tultiin oikealle. Joo. Nyt mä saan ite niinku tän kumpareen tästä kiinni. Se on niinku rinteessä. Ollaan niinku tän kohan ylimmässä pisteessä. Vähän semmonen olo, että on tultu yli. Kyllä paljon voit. Hei, se on... Tässä on tää lakipiste. Mun mielestä se on täällä. 38. Onko se siinä? On kyllä niin piilossa. Joku on tiputtanut se. Joo. Oli sillä kiven juurella. Ei kovin kauas näkynyt sieltä. On pahoin. Miten? Tässä sitten lähti muut lähti vähän niinku enempi rastiväliin viivaa. Mä ite sitten otin tässä niinku vähän tän vasemman kierron. Alkupätkä ehkä mennään samaan. Tässä mä lähden vähän niinku ite tänne omaan suuntaani. Muistaakseni sain tuosta tuon suon kiinni, mihin nyt tultiin tossa. Ja mä olin siitä ihan 100 varma, missä ollaan. Ja oli helppo jatkaa kohti rastia.
sitten alkoi tuntua, että aletaan lähestyä ja alkoi semmoinen kivien etsintä tässä kohtaa. Tuolla on kivi, mutta eihän se siinä. Täällä on kans. Sitten mä arvasin jo aika nopeasti, että tämä se täytyy olla. Ja sieltä rasti otettiin haltuun ja sitten kohti maalia. Tää olikin yllättävän ryteikkönen vielä tässä tämä loppumatka. Se oli jo takana. Siellä taas kuu möllöttää taivaalla. Näyttää välillä ihan siltä, kun siellä joku olisi lampun kanssa. Tässä nyt sitten yritti sen verran huolellisesti tulla tähän maaliin, että Tuleeko tie vastaan? osuu varmasti tiehen. Joo. No sieltäpä se tie nyt sitten tuli vastaan ja Olipahan maalikin setti. sitä myöten. Semmonen video tällä kertaa ja aikamoista räpellystä oli välillä, mutta tästäpä sitä on niin yritettävä parantaa tekemistä ja mentävä kohti uusia haasteita. Kiitoksia kun katsoit video. Morjens.